yhden lempiaiheen äärelle, mutta jotkut neuvoo, että teen nämä aktivaatioliikkeet ja jotkut sanoo, että ei tarvii ollenkaan, että pistät vaan raskasta kuormaa, mutta mun mielipide on se, että on hyvä, että oppii kehotuntemusta niin kun siinä treenimatkan aikana, eli että sä opit tunnistaa, että milloin niin kun eri lihakset aktivoituu ja kuinka niitä niin kun jännittää, että tietyllä tavalla niin kun löydät yhteyttä sinne kohdelihaksiin, eli vaikka pakaroihin tässä tapauksessa. Mutta sitten jos haluat niitä kasvattaa, niin se ei riitä. Eli voi olla, että siellä on ihan ok, että siellä on mukana jotain semmosia vaikka lantion kontrolliliikkeitä. Esimerkiksi yksi mun lemppari on semmoinen kissa-lehmä-liike. Toiset asennot on parempia siihen, että pakara työskentelee vaikka jossain liikkeessä kuin sitten toisenlainen asento. Että kyllä siihen voi vaikuttaa sillä asennolla ihan niin kuin oikeastikin. Mutta sitten lihaskasvu vaatii, tai niin kuin yksi isoin tekijä siinä on se mekaaninen kuormitus, että se tarvii sitä painoa ja toistoa ja sitä, että päästään vähän tuohon hermotusasiaankin siinä mielessä, että halutaan, että riittävä määrä lihassoluja rekrytoituu siinä liikkeessä. Eli jos teet kevyesti, niin niitä sytyy vähemmän, ja sitten kun sä laitat sinne painoa ja kuormaa, mitä raskaammaksi se menee, niin sitä enemmän niitä lihassoluja siellä rekrytoituu, mikä vaikuttaa muun muassa siihen lihaskasvuun. Ja sitten kun aletaan päästä niihin hyviin treenikuormiin ja se tekniikka on kutakuinkin oikea ja ne liikkeet on semmoiset, että niiden kyllä pitäisi kuormittaa pakaroita, niin kuin vaikka jotkut raskaat takakyykyt, niin silloin ei kannata lähteä metsästämään niissä liikkeissä semmoista jotain poltetta tai tuntemusta, että kun sä kuormitat niitä lihaksia riittävän raskaasti, niin sitten luota siihen prosessiin. Ja sitten toki voi tehdä erilaisia liikevalintoja siellä ohjelmassa, että jos siellä tarvii vaikka enemmän painottaa pakaroita suhteessa etureisiin, niin sitten voi tehdä jotain liikevalintoja. Mutta polte voi tulla pelkällä kuminauhallakin ilman lihaskasvuärsykettä ja sitten voi olla, että hyvä lihaskasvuärsyke tulee jollain lyhkäisellä raskaalla kyykkysarjalla, minkä jälkeen ei pakaroista heti tunnu mitään, tai välttämättä myöhemminkään.